Tämä on kesäkurpissa, tämä on täydellinen. Ei liian iso, ei liian pieni, ei liian vaalea, ei liian tumma. Hirveän hyvän makuisia. Ja siis tämä oli äitienpäiväkukka, jonka sain äitienpäivänä. Auku ja Maija on istuttanut siemenet. Ja silloin kun mä sain sen kukaan, se oli tämän kokoinen taimi. Sitten se oli keittiönpöydällä, sitä hoidettiin ja katsottiin, no nyt se kasvaa. Sitten se piti laittaa isompaan purkkiin. Ja sitten se vietiin se purkki ulos, sitten se tuotiin sisälle, sitten se vietiin ulos, kun oli niin kylmää. Ei uskaltanut laittaa maahan. No sitten se, välillä se oli siis ulkona. Sitten mä tulin töistä, satoi lunta, mun piti ensin juoksun kanssa mennä pelastaa se lumisatteesta, ennen kuin menin pelastaa esim. Koiria sisältä. Ja mitähän sitten? Sitten se istutettiin maahan. No sitten siitä meni varsi poikki. Ja sitten piti laittaa lisää multaa, niin sitten ne mätäni ne ensimmäiset kesäkurpitsat. Ja sitten sitten se lopulta kasvoi ja teki näitä. Muutaman täydellisen yksilön.